Böö. Tämä on nyt sähköautokoulun ensimmäinen osa, jossa käydään läpi, mitä tulee ottaa huomioon, kun menet hakemaan sitä sun uutta sähköautoa. Ja mitä pitää ottaa huomioon ennen sen auton luovutusta, luovutuksen aikana ja sitten sen luovutuksen jälkeen. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Ennen sinne luovutukseen menoon, niin monilta autoliikkeiltä saakin sellaisen muistilistan, mitä kannattaa tehdä ennen sen auton luovutusta. Ensinnäkin niin kannattaa ladata auton appi puhelimeen sovelluskaupasta ja tietysti varmistaa, että sulla on älypuhelin. Sitten sä tarvit pankkitunnukset tunnistautumista varten, ajokortti. Voisi myös ladata valmiiksi sinne puhelimeen jo muutaman latausoperaattorin appin. Sitten hanki vakuutus autolle. Sen sä voit hankkia sun omasta vakuutusyhtiöstä tai sen saa myös sieltä autokaupasta, jos et ole ehtinyt sitä sitten ennen luovutusta hankkia. Latausjuttujakin voi miettiä jo etukäteen ja ehkä semmoinen 11 kW kiinteästi asennettu kotilatausasema olisi suositeltava kaikille täyssähköautoille. Senkin voi asennuttaa sitten jo etukäteen ennen sen auton luovutusta. Kiinteästi asennettavia kotimaisia latausasemia on muun muassa vallelaturit.fi-sivustolla ja matkalatureita myy laturille.shop. Sitten lähdetään luovutukseen. Siihen luovutukseen olisi hyvä varata 1-2 tuntia aikaa. Tässä on aika suuria valmistajakohtaisia eroja. Esimerkiksi Teslalla se luovutus kestää vain alle puoli tuntia ja sitten jollain perinnemerkeillä se voi venähtää jopa 3-4 tuntia. Siellä autokaupassa tehdään sitten se paperityöt, eli tietysti autokauppa varmistaa, että he ovat saaneet maksusuorituksen tai sitten sen rahoitussopimuksen siitä autosta. Sitten tehdään sen auton rekisteröinti, paperityöt ja aktivoidaan yleensä se auton etähallinta sillä puhelinäpillä, joka sulla on siellä omassa puhelimessa. Joidenkin merkkien merkkikohtaiset appit saattaa myös sisältää tällaisia latauspalveluita, muun muassa Mercedes Me. Ja sillä onkin hyvä aloittaa, niin sitten latausasiat pysyy alussa yksinkertaisina. Sitten kun mennään sinne auton luokse tarkistamaan autoa, niin ensin olisi varmaan hyvä tarkistaa se sarjanumero, se VIN-numero siitä autosta. Se löytyy yleensä jostain siitä tuulilasin alareunasta ulkoapäin katsottuna tai jostain oviaukon reunasta, mutta yleensä se auton myyjä kyllä pitäisi tietää, mistä se löytyy. Tietysti kannattaa myös katsoa rekisterinumero tarkasti, koska joskus on sattunut niinkin, että on ollut väärä rekisterinumero kuin papereissa. Sitten ulkoisesti tarkistellaan maalipinta, korien saumat, naarmut, mahdolliset valumat maali- tai lakkapinnassa, tai jos on ohutta maalia jossain oven aukoissa. Ja sisäpuolelta sitten katsotaan naarmuja ja penkkien verhoilut, että ne on kaikki kunnossa. Sitten on syytä varmistaa, että kaikki sovitut varusteet on mukana ja sähköautossa tietysti ne latauskaapelit on yksi semmoinen juttu, mitä on syytä tarkistaa. Se riippuu vähän nyt valmistajakohtaisesti ja myöskin se toimitussisältö on muuttunut tässä vuosien mittaan, että yhä vähemmän ja vähemmän niitä kaapeleita tulee sen auton mukana, mutta yleensä siellä tulee tämä Type 2 kaapeli tällaiseen asiointilataukseen ja sitten joissain automerkeissä myös se tilapäislatauslaite eli oikeastaan sukolaturi. Tietysti myös muut lisävarusteet, onko se vetokoukku siellä, jos se on tilattu, tuliko kattoteline, lattiamatot ynnä muut semmoiset irralliset lisävarusteet. Ja jos on ne talvirenkaat tilattu, niin katsotte, että nekin löytyy sieltä peräkontista. Ja jos löytyy jotain poikkeamia, niin ota sitten heti valokuva niistä poikkeamista tai virheistä, niin sitten se on helpompaa myöhemmin reklamoida asiasta. Myöhemminkin voi toki reklamoida, mutta ei jää sitten epäselvyyksiä, jos tarkastat auton mahdollisimman hyvin jo siinä liikkeessä tai liikkeen pihassa. Ja jos siinä auton valmistajan appissa on sellainen latauspalvelu, niin sekin kannattaisi aika nopeasti kokeilla, että se toimii. Se on erittäin kätevä ja suositeltava tapa aloittaa nämä julkisten latausten harjoitukset. Ja yleensä sitten siellä luovutustilaisuudessa myyjä antaa sitten koulutuksen siihen auton perustoimintoihin. Katsotaan, miten ovet avataan, miten avain tai puhelin toimii avaimena, kuinka voi kahvan saada auki. Sekin saattaa olla vähän erilainen. Katsotaan penkin säädöt,
miten puhelin paritetaan sen auton kanssa, jotta se toimii avaimena ja Bluetooth-jutut toimii. Sitten katsotaan myös auton käynnistäminen ja sammuttaminen, koska niissä on aika paljon eroja. Harvassa autossa on enää avain ja kaikissa ei ole enää edes sitä start-stop-nappulaakaan. Joissain autoissa myös ajosuunnan valinta voi olla vähän eksoottisempi, niin ihan sekin on hyvä käydä läpi. Tämä sähköauton yksi hyvä puoli on yleensä tämä yhden polkimen ajo, eli rekuperaatio tai regenerointi, niin sen aktivointi ja asetukset on myös syytä katsoa siinä luovutustilaisuudessa. Ja myös pyyhkiät, vilkut, peilien säädöt saattaa olla vähän monimutkaisissa paikoissa näissä uusissa autoissa, niin nekin kannattaa käydä sitten läpi. Ja ajovaloautomatiikka, automaattipitkät löytyy aika monesta autosta nykyään ja miten sumuvalot kytketään eteen ja taakse. Ja yleensähän se käyttöohjekirja tulee sen auton mukana, mutta se voi olla myös sähköinen. Se voi löytyä netistä tai sitten sieltä auton infotainment käyttöliittymästä, joten se ei välttämättä ole enää paperinen. Mutta yleensä niissä on vähintään 300 sivua, että ne on aikamoisia opuksia, koska toimintoja on tullut tosi paljon lisää. Se auton appin asentaminen älypuhelimeen on suositeltavaa, koska sitten sä pystyt etähallitsemaan sen auton lukitusta, mahdollisesti valoja, lämmitystä, latausta. Ja sit sä näet yleensä myös sieltä sen auton sijainnin, että missä se menee tai mihin sä oot jättänyt sen parkkipaikalla. Jossain voi olla myös tällaisia lisätoimintoja, että sä voit ohjata vaikka radiota sieltä appin kautta. Sitten kun ollaan lähdössä sieltä autokaupasta, niin olisi kyllä suositeltavaa, jos se autokauppias tai joku tuttu kokenut sähköautoilija kävisi sun kanssa muutamalla pikalaturilla harjoittamassa sua siihen lataukseen. Ensinnäkin niin se latausluukun sijainti kannattaa katsoa sen autokauppian kanssa, koska se voi vaihdella myöskin automalleita ja merkeitä. Se voi olla keulassa, se voi olla etulokkasuojassa tai sitten se voi olla takakulmassa jommalla kummalla puolella tai molemmilla puolilla. Ja miten se avataan se luukku, sekin voi olla välillä vähän erilainen eri merkeillä. Yleensä se aukeaa niin, että painetaan siitä auton kaukosäätimestä avausnappia ja sen jälkeen latausluukku on jonkun aikaa auki. Miten latauskaapeli kytketään autoon ja miten lataus aloitetaan sillä valmistajan appillä tai sitten jollain tagillä tai pankkikortilla. Ja Teslallahan toimii jo tämä plug and charge myöskin, eli ei tarvita mitään muuta kuin kytkeä se kaapeli siihen laturin ja auton välille. Syytä on myöskin sit katsoa, että miten se lataus lopetetaan siellä pikalaturilla tai asiointilaturilla, koska yleensä se lopetetaan samalla tavalla kuin se on aloitettukin. Eli jos se on aloitettu tagillä, niin se pitää myös lopettaa tagillä tai appillä, miten se nyt onkin aloitettu. Ja sitten se latausluukun sulkeminen ja korkit paikoilleen, niin nekin on syytä käydä läpi. Ja yleensä se autokauppias myös kertoo sitten sulle, mikä se suositeltu latausaste on tuollaisessa normaalikäytössä. Sitä ei yleensä ladata täyteen, mutta se riippuu nyt sitten sen auton akkukemiasta. Jotkun rautafosfaattiakut voidaan myös ladata ihan 100% joka kerta. Mutta se vaihtelee aina valmistajakohtaisesti ja mallikohtaisesti, että se kannattaa käydä myyjän kanssa läpi. Sitten luovutuksen jälkeen, niin jos löytyy vielä jotain vikoja tai puutteita, niin ota sitten yhteyttä siihen myyjäliikkeeseen välittömästi ja dokumentoi sitten ne mahdolliset viat ja puutteet heti valokuvalla. Ohjekirja kannattaa sitten pitää aina siinä käsillä, oli se sitten sähköinen tai paperinen, koska niitä toimintoja on todella paljon. Ja myöskin näistä Facebookin merkkiryhmistä saa kyllä hyviä neuvoja ja vinkkejä, jos tarvii apua ja muutenkin on ihan hyvä verkostoitua samanhenkisten ja saman merkin omaavien ihmisten kanssa. Ja hanki sitten ne puuttuvat latauskaapelit, jos siinä auton mukana ei ole sellaisia tullut. Aina tietysti varminta, jos hankkii ne sieltä autovalmistajalta, merkkikohtaiset jutut, niin silloin ne varmasti toimii. Mutta näillä eväillä sä pääset nyt sitten sähköautoilun alkuun. Ei muuta kuin hyviä ja turvallisia kilometrejä sillä uudella autolla ja onnea hyvästä valinnasta. Seuraavissa sähköautokoulun jaksoissa sitten katsotaan latausasioita ja vinkkejä matkan tekoon. Böi böi!